kautta paljon nähty Ekströmin tapahtumissa. Jerkkeri, Jokiniemi ja Jenni. Kertaan nyt. Tule. Mielestäkee kuin. Kauden kohokohta. Nyt jos joku kysyy multa, niin. Sitten, jotta saadaan vähän painetta tuohon Kirsin palkintojen jakoon, niin seuraavana listasta löytyy sisältöä ja apua tapahtumiin tuonut Kenny Berg ja pojat. Kirsille kukaan ei ole kertonut, että ei saa pojitella, jos ei maksa viikkorahaa, mutta. Nimeltä Sami Fagerström. Sami siis meidän drifting-kilpailujen päällikkö miehenä katsonut, että siellä on ainoastaan oikea taustalla. Oi! No niin. Kyllä tämä kelpaa. Yksikään nainen mua ei ole halunnut halata, mutta niin se yleensä meneekin. Saatu myös naiskauneutta aina tapahtumiin. Kato, tarpeeksi kun lepertelee, niin sit naisetkin jo halaa. Näin, ja sitten tosiaan muita henkilöitä, ketä palkitaan, mutta ei ole päässyt paikalle, niin Matti Lahtila perheinen on ollut paljon auttamassa tapahtumissa. Tom Knös tuomarina erittäin ahkerasti. Arto Prättälä, joka tässä kävi pyörähtämässä. Arto tosiaan esimerkiksi tuosta Pete Parkkosen kukan kasaamisesta on ollut vastuussa. Esa Maula, joka on ollut meidän turvapuolesta vastuullisena. Toni Tammi, myöskin tuomaroinnista. Timo Dahl turvapuolelta. Jani Kunnari ja Sami Valli. Tässä oli henkilöitä, ketä palkitaan, mutta ei ole paikalla. Ja myöskin oma nimeni on tässä listassa, eli. No, nyt tulee lisäohjelmaa. Okei, Extreme Carsosta. Jäänyt palkinto saamatta, nyt palkinto. Millaiselle autolle palkinto meni? Skoda Octavia. Okei, elikkä siinä on ilmeisenkin rakennettu Skoda, ei muuta kuin onneksi olkoon. Aivan mielettömän suuri kiitos teille kaikille ja kiitos Jore kaikesta. Avustakaa. Elikkä tässä oli Extreme Pro Drifting Trophyn palkintojen jako ja Extreme Awards. We'll be right back.